Aha, miten sä oikein sitten kuvaisi tänään? Oh my god, kuinka hyvä kasvomuisti sinulla on! Kokeilla nopealla nettitestillä, oletko supertunnistaja? No hei, tämähän me tehdään tänään. Elikkä tänään otetaan selvää, kuinka hyvä kasvomuisti mulla on ja sulla on. Ja tää uutinen on tosiaan Voicen sivulta parin vuoden takaa, ja täällä lukee näin. Normaalisti ihminen tunnistaa noin 20% kasvoista, joita on silmäillyt aiemmin, mutta supertunnistajan tunnistamisprosentti on 80. Tuore nettitesti auttaa poliiseja löytämään näitä supertunnistajia. He voisivat auttaa tunnistamaan esimerkiksi valvontakameroiden kuvien avulla ihmisiä tunnistusriveistä tai pidätyskuvista. Okei, tää kuulostaa jännittävältä, mennään eteenpäin. Mikäli testissä saa enemmän kuin 10 oikein, saattaa olla niin sanottu supertunnistaja. Ja täällä sanotaan, että tämän testin tekeminen kestää about 5 minuuttia, ja täällä on 14 tämmöistä kohdetta. Ja sehän jäi sanomatta, että totta kai on aika raja näissä kuvissa, ettei niitä nyt hirveän pitkään pysty katsoa, varmaan joku ehkä 10 sekuntia maksimissaan. Mut hei, mennään aloittamaan tää testi. 8 sekkaa aikaa. Se oli tää, eikö se ollutkin? Toi 8 sekkaa vai mikä nyt olikaan, niin menee yllättävän nopeasti oikeesti. Mut mun mielestä se on tämä täällä. Otetaan toi. Toinen kyssäri. Sehän on selvästi tämä täällä. Eikö ookki teidänkin mielestä? Ai ei vai? Okei, selvä. Ihan miten vaan. No okei. Kyllä säkin tän tiesit. Joo. Mikäs tämmönen fiftari äijä, tämmönen kunnolla Elvis-letti. Se on tää, eikö sokki? Mut harmi kun tää ei näytä saman tien, onko se oikea vai väärä vastaus. Ja se on näistä... tämä. Mä oon noin 94% varma, että se on tämä. Ja sitten joku pipopää, alright. Okei, nyt mä kuvaton niinku suoraan edestäpäin, vaikka toi äskeinen kuva oli niinku sivulta päin. Okei, nää vissiin saattaa vähän muuttua vaikeammiksi nää tunnistamiset. Mutta mä luulen, että se on kuitenkin tämä. Koska mä katson, että sillä oli aika tämmöset vahvat kulmakarvat, sit oli vähän tämmöset niinku isommat huulet, mitä normaalisti. Niin kyllä se on tää, Joo. Tuliks tossa jotenkin vähemmän aikaa? Mut nyt on muuten paha. Se on jompikumpi näistä, mun mielestä. Olisiko se ollut tämä? Oli varmaan joku 5 sekuntia tossa aikaa vaan kattoo, jos sitäkään. Väheneeks toi aika jotenkin? En mä tiedä, mut mä veikkaan, että se on tää. Ja sit semmonen luihunaama. Se on tää ensimmäinen, ehkä. Nääkin on aika samannäköiset, mut tässä on enemmän samoja piirteitä. Kyllä se on tää. 8. kuva. Se on tää. Ihan satavarmasti tää. Onks teidän mielestä? Okei. Hyvä Liisa, Pentti, Mikko ja Anna, Kaisa ja Gemini, jotka samaa mieltä kuin minä. Kiitos. Kiitos, että en ole yksin ajatusten kanssa. Elikkä tää on oikein vasta. Tässä pitää oikeesti kunnolla keskittyä. Se on tää. Se on tämä. Onks se tämä tässä, mitä mä vähän epäilen? Onks se teidän mielestä? Mut joo, laitetaan se toi. 10. kuva. Okei, nyt tulikin sivulta yhtäkkiä. Jotenkin tuntuu, että se olisi joko tämä täällä, tai sitten tämä täällä. Mä laitan, että se on tää. Kyllä se on tää. Tää on kyllä niin paha, kun tulee sivulta nämä kuvat tähän sitten. Tää on kyllä tosi vaikea. Mut jotenkin tuntuu, että se olisi tämä jäbä tässä. Jotenkin tuli semmonen fiilis. Vastataan tää. 2. Joo, tosiaan kamera päätti sitten yhtäkkiä lopettaa vaan nauhoituksen, joten mä joudun jäädyttämään ton kuvan tuohon hetkeksi teille paikalleen. Mut nyt ollaan takaisin tässä testissä mukana.
Eli toinen meni multa vähän ehkä ohitte, koska kamera alkoi temppuilemaan, mutta tää on aika paha, joko ehkä tämä tai tää. Nyt en kyllä muista yhtään oikeesti, pitää vaan arvoa. Toiseksi viimeinen, onpa kummalliset silmät. Tulee alaspäin. Taipuu noi silmät. Jaha, olisiko sit kyseessä tämä henkilö tässä? Luulen vaan näin, eikä tää nyt tää. Ja viimeinen. Ja kumpi se nyt näistä sitten? Tai mikä näistä? Onko se tää vai tää? Nyt meni kyllä ohitte. Arvataan toi. Ja nyt tulos. Jyyskode 13/14. Olenko minä supertunnistaja? If you scored above 10 or more, you may be a super recognizer. Ilmeisesti olen supertunnistaja. Ei tää ollutkaan niin vaikea. Mitäs teillä meni? Olitteko vastanneet samoja, mitä minä? Vai vastasitteko ihan eri tyyppejä kuin mä? Mutta tää nyt meni aika hyvin, eli yksi meni vaan väärin. Mä voin laittaa vaikka tän testin linkin tonne videon kuvaukseen, niin voitte käydä siellä sitten tietokoneella tekemässä tämän. Mä en tiedä, mistä puhelimella kauhean hyvin ollenkaan. Mut hei, joo, jos tykkäsit, paina sitä tykkää-nappia, tilaa mun korva. Me nähdään kuulkaa ensi videon märkässä. Jos kuule, hei. Morjens.